Mun nimeni on Topman. Mua vituttaa toi vitut kundi, joka tulee joka päivä selittää mulle, että jaa, missä on, niin mitä ja mikä on ja mitä on mitä. Ja se, hei, piikka. Minä oon Topman. Mä oon niinku vähän parempi ihminen. Mä oon niinku vähän parempi ihminen. Ja semmonen Topman. Semmonen juttu tähän itseensä. Ne on kyllä kovin katastrofaalista. En mä tiedä, pitäisikö tätä rauhoittua. Vaan että Topman, jos sä tiedät, että missä se niinku, sehän on tietenkin nää sus, how you say it, kenkä. Näitä kenkäjuttua ei, kun on niin monta kertaa tullut kenkää. Niin se ei enää ihmistä hirveästi satuta enää. Siitä tulee jumalauta vähän orgasmi. Se on ihan perkele jumala. Perkele! Okei, kiitos.